Hei, olen Sirpa Moilanen. Me Apteekkien eläkekassassa olemme huomanneet hyvien neuvojen olevan tarpeen työhyvinvoinnin ja työkyvyn ongelmatilanteissa. Niitä apteekkilaisille tarjoaa nyt uusi työkykykoordinaattorimme. Nimeni on Hanna-Mari Juntunen. Urani aikana kuntoutussuunnittelun parissa olen saanut huomata, että elämä koskettaa hyvin monella eri tavalla. Pärjäämistä voivat hankaloittaa työelämän haasteet tai oma työkyky. Moni kokeekin tämän päivän työelämän kivikkoisena polkuna. Meiltä saa luottamuksellista ja ammattitaitoista tukea ja ohjausta. Osaamisen lisäämisellä tai jo olemassa olevien vahvuuksien hyödyntämisellä saavutetaan paljon. Työn tekemiseen löytynyt ilo herättää näkemään uusia mahdollisuuksia.